È un buffetto. È un buffetto. Miksei nää hakeudu noihin, vaikka ne on vihollisia? Mä häiritsee kultistis, vaan täältä tää design... No, mä vahingossa osuin siihen heti. Mä olin jo, ah fuck, mun ammukset vaan menees. Mut kultistin design ja se kuinka tää tappelu toimii on mun mielestä erittäin hyvä, mutta tää vaikeustaso on vähän tää sais tehdä niinku huomattavasti enemmän damagea. Rainbow. Tai jos se ikinä pysähtyy sen sisällä, niin fat damagea. Hakeutuu sun ammukset pakosti siihen oikeeseen? Vai? Mä katson, kun nyt kukaan hakeutuu siihen oikeeseen. Oh, oh. Se teleporttas sun sisään. Se sattui. Kyllä sunkin meni siihen. Jii, mä katson juuri, että... Actually hacks. Ehkä me kerkeen tapas ne. Ah, mä kerkeen tapas mä elossa. Ha, ei ees solo voitto, sä olit elossa. Yo DJ, put a nina back to the record, back!